Minä kerran katselin teille esitettä. Siinä sanotte, niin aamiainen kuuluu hintaan. Hyvä ihminen, katsokaa tätä teidän omaa esitettä. Minä juuri sanoin, minä haluan aamiaisen ensivuodetta. Niin, aivan. Eli pelkkä aamiainen maksaa sen 14 euroa. Herra Jumala. Jos teillä olisi huone täällä, niin sitten se sisältyy siihen huonehintaan. Herra Jumala. Näin, minkä ikäinen te olette? No eipä sillä nyt varmaan ole merkitystä. Minä olen nähnyt ja kyntänyt elämää ympäri ja ympäri, mutta en ole koskaan kohdannut tällaista. Jos minulle sanotaan, että sisältyy hinta, niin sisältyy hinta. No sisältyyhän se hintaan, jos teillä on täällä huone, mutta jos teillä ei ole huonetta, niin eihän siinä ole mitään hintaa, mihin se sisältyisi sitten. No mitä helvettiä minä huoneella teen, jos minä haluan aamiaiselle? No aivan, jos te tulette aamiaiselle, niin se aamiainen maksaa 14 euroa sitten. Niin, mutta juuri sanoit, että sisältyy hintaa. Niin, jos teillä on huone täällä. No onhan täällä huoneita. Niin, mutta jos te olette meillä majoittumassa, niin sitten se sisältyy se aamiainen siihen. Mutta jos te tulette pelkästään aamiaiselle, niin sitten se on sen 14 euroa. Mutta jos minä tuen kello 10, niin miksi helvetti minä ottaisin huoneen? No niin, siitäpä en tiedä. Mutta jos te ette sitä huonetta ota, niin 14 euroa sitten on se aamiainen. No herra Jumala. Tää jotenkin pyörii ympyrää tää keskustelu. Juuri sanoitte, että sisältyy huoneen hintaan. Niin, jos teillä on huone, mutta kun te ette ota huonetta, niin sitten siitä maksetaan erikseen. Kyllä minä olen ihan oikeasti nyt sitä mieltä, että kannattaisi lukea kirjoja, että se siristäisi sinutkin. Mutta ei se mitään, minä tiedän, että sinä olet vaan töissä. Okei, minä tulen ja otan huoneen, mutta pelkästään syön aamiaisen. Selvä. Kiitos kuulemiin. Kiitos.